Tänään. Täällä on Teppo PPP. Pate ja Rykä. Nakkivene. Kuvaa vähän ulos, kun siellä näet, tuolla on hyvä ilma. Ei te käänny enää kamera. Jumalauta. Mä voin kuvata. Kuka sanoo? Kuvaa vähän ulos. Kuka sanoo kelle? Kuvaa vähän ulos. Äiti on meni. Huuda kameralla. Au. Au. Kuvaa vähän ulos. PPP. Teppo.